Tänään puhumme väkivallasta ja voimapolitiikasta. Kansainvälinen ja useamman kansallinenkin poliittinen lähtökohta perustuu voimapolitiikkaan, tai toisella sanoen ilmaistuna realismiin ja anarkiaan. Anarkialla tarkoitetaan, ettei maailmassa ole sellaisia lakeja ylläpitäviä instituutioita, kuten esimerkiksi ovat kansalliset poliisivoimat. Voimapolitiikka on käsitteenä helpommin ymmärrettävissä kuin realismi ja anarkismi. Voimapolitiikassa vahvempi osapuoli sanelee sopimukset ja käyttää hyväksi katsoessaan väkivaltaa tai sille uhkaamista saadakseen heikomman osapuolen valtansa alle. Kyse on keinoista saada valtaa käyttämällä väkivaltaa ja sillä uhkaamista. Keskinäisillä tai kansainvälisillä sopimuksilla tai laeilla ei ole mitään todellista merkitystä, kun voimapolitiikan harjoittaja haluaa jotain. Suurvaltastatuksensa ja geopolitiikkansa pohjalta hän ottaa haluamansa. Tällaisesta voimapoliittisesta toiminnasta on lukemattomia esimerkkejä myös Suomessa ja Suomea kohtaan. Yksi tunnetuimmista on 1990 vaihteen niin sanottu pankkikriisi, jossa Suomen poliittinen johto käytti valtaansa ja voimaansa hyväksi pankkeja suosivia lakeja ja päätöksiä synnyttäessään. Yrittäjä professori Arto Lahti on laskenut, että noin 60 000 yritystä tapettiin ja noin 500 000 ihmistä jäi työtä vaille. Lisäksi 14-15 000 ihmistä teki itsemurhan, kun he eivät enää jaksaneet. Silti poliittinen johto haluaa kertoa tästä vaiheesta hyvänä esimerkkinä kriisin hoitamisesta. Tässä toiminnassa ei käytetty suoraa väkivaltaa tai sillä uhkaamista. Mikä oli tämän voimapolitiikan motiivi? Se oli hyvin yksinkertainen. Poliittinen ja suurpankkien johto ei itse halunnut kantaa vastuuta drastisesti vääristä päätöksistään, vaan päätti maksattaa ne yrityksillä, yrittäjillä, yrittäjien perheenjäsenillä ja takaajilla ja sälyttää syyn heidän päälleen. Niin sanottu pankkikriisi ei ollut suoraa väkivaltaa, mutta sitäkin Suomi on kokenut. Esimerkiksi voidaan ottaa talvia jatkosota. Neuvostoliitto hyökkäsi Suomeen ja aiheutti nykyisen yhteiskunnan rasitteeksi laskettuna lähes 500 miljardin euron taloudellisen rasitteen. Vielä pahempaa pitkällä tähtäyksellä oli 100 000 parhaassa iässä olevan suomalaisen nuoren miehen tappaminen tai pysyvä haavoittuminen. Sellaisen laskeminen taloudelliseksi rasitteeksi on erittäin ongelmallista. Kaiken lisäksi Neuvostoliitto pakotti Suomen maksamaan sotakorvaukset omista hyökkäyksistään. Ne olisivat nykyisen yhteiskunnan rasitteeksi laskettuna 50-60 miljardia euroa. Kun tähän päälle luetaan mukaan 45 000 neliökilometrin pakkoluovutus, olivat menetykset valtaisat. Nämä on laskettu EM 500 000 miljardin euron rasitteeseen ilman korkoja, vuokria ja muita kustannuksia. Onko sekin esimerkki epäsuoran väkivallan käyttämisestä, ettei Suomen poliittinen johto halua ilmeisesti Venäjän pelkonsa vuoksi nostaa Karjalan palautusta lainkaan esille? Ei myöskään suomalaisen vakkojen omaisuuteen liittyvää restituutio-oikeutta, eli omaisuuden takaisin saantioikeutta, tai purkaa niin sanottuja sotasyyllisyystuomioita. Suomen poliittinen johto käyttää omien kansalaistensa ihmisoikeuksien loukkaamisessa keppihevosenaan lakonista toteamusta, että Suomi on allekirjoittanut Pariisin rauhansopimuksen ja liittynyt EU-jäseneksi. Se ei näiden syiden vuoksi voi tätä latenttia asiaa ottaa käsittelyyn. Tällainen väite on täyttä hölynpölyä. Presidentti Mauno Koivisto niin sanotusti yksipuolisesti irtisanoi Pariisin rauhansopimuksen aseklausulit,
eikä kukaan väittänyt, että Suomi oli allekirjoittanut sopimuksia, eikä tällaista saisi tehdä. EU-jäsenyydellä ja niin sanotulla rajariidolla ei ole mitään muuta tekemistä keskenään kuin siinä, että Tarja Halonen ja eräät muut neuvottelijat kuvittelivat asian mahdollisesti olevan näin. Esimerkiksi Virosta ei koskaan olisi tullut EU-jäsentä, jos rajariidat olisi jo este. Eihän sille vieläkään ole rajasopimusta Venäjän kanssa. Jäsenyys EU:ssa ratkaistaan Kööpenhaminan kriteerien, ei luulojen pohjalta. Poliittinen vaikeneminen on vahvaa vallankäyttöä ja samalla osoitus epäsuoran väkivallan käyttämisestä. Tätä keinoa poliittinen johto käyttää kerta toisensa jälkeen hyväkseen, koska yksilön on vaikea pakottaa valtiojohtoa puhumaan tietystä asiasta, lainmääräyksistä riippumatta. Miten kansalainen voi taistella itsensä voittajaksi, vaikka olisi kuinka oikeassa, kun vastapuolena on koko valtiokoneisto? Siinä tilanteessa voittamiseen mahdollisuudet ovat heikot ja kansalainen väsyy ja masentuu. Alpo Rusi on ainutlaatuinen esimerkki selviytymiskyvystä. 1990-luvun vaihteen niin sanotun pankkikriisin lisäksi tällaisia oikeusmurhia tapahtuu oikeusvaltioksi itseään nimittävässä Suomessakin jatkuvasti. Se ei kuitenkaan anna mitään lupaa oikeusmurhan tekemiseen, että niin toimivat muutkin valtiot. Karjalan Kuvalehdessä kerrotaan järkyttäviä kertomuksia esimerkiksi Ottomaanien Armeniassa turkkilaisten toteuttamasta kansanmurhasta. Vaikka kansanmurha tapahtui vuonna 1915, ei sitä ole selvitetty, saati pyydetty anteeksi tai korjattu vieläkään. Kansanmurhasta eloon jääneiden yksi vaikeimmista kokemuksista on varmastikin sen havaitseminen, ettei muu maailma ole juuri lainkaan kiinnostunut kansanmurhien uhreista. Yleensäkään kukaan tai mikään ei puolusta uhreja, sillä juuri he sopivat hyvin uudelleen väkivallan alle, ovathan he heikkoja. Sen sijaan väkivallan käyttäjä ja kansanmurhan tekijää usein hyvitellään, aivan kun hän olisi tehnyt jotain positiivista. Todellisia sanktioita väkivallan käytöstä ei vieläkään näytä syntyvän, mikä osittain johtuu YK:n turvallisuusneuvoston hampaattomuudesta. Ja se puolestaan johtuu esimerkiksi Yhdysvaltain, Kiinan ja Venäjän veto-oikeudesta. Miten tällainen on mahdollista? Eikö se ole kulttuuria, sivistystä, etiikkaa ja voimassa olevaa maailmanjärjestystä vastaan? Eikö jokaisen kunnon ihmisen pitäisi vastustaa väkivaltaa ja sillä uhkaamista? Kun katsotaan kansainvälisiä suhteita, niissä hyväksytään realismi ja anarkia, eli väkivaltapolitiikka. Alexander Wendt sanoo, että kaikki kansainvälisiä suhteita käsittelevät teoriat hyväksyvät anarkian olennaiseksi osaksi tällaisia suhteita. Valta ja voima on sitten kaiken A ja O. Valtiot kilpailevat keskenään vallasta ja niitä luokitellaan sillä perusteella, miten ne kykenevät hankkimaan itselleen valtaa. Järjestelmä sairastaa tältä osin väkivaltatautia. Kun eri maiden välistä toimintaa katsotaan peliteoreettisesta näkökulmasta, valtiot miettivät erilaisia vaihtoehtoja nollasummapelin mukaisesti. Se tarkoittaa sitä, että kilpailevien valtioiden saavutukset heikentävät tai vahingoittavat toisia valtioita. Siinä on oivallinen pohja myös sodalle. Fred Chernoff on todennut, että anarkia on piirre, joka sallii, kenties jopa edistää konfliktin eskaloitumista, joten sotaakaan ei kyetä silloin rajoittamaan. Noidankehä on valmis. Väkivalta ja sen käyttö lähtee siitä, että yhteistyön etsiminen ja yhteistyöratkaisut ovat heikkouden osoitus. Miksi siis osoittaa heikkoutta, jos voi osoittaa vahvuutta? Edelleen johtaa siihen, ettei moraalisilla arvoilla, keskinäisillä sopimuksilla
tai kansainvälisellä lailla ole lopultakaan erityistä merkitystä. Vain sotilaallinen vahvuus ja turvallisuus ovat tärkeitä tekijöitä. Voimapoliittisesti ajatteleva taho katsoo, että hegemonian saavuttaminen on päätavoite. Ei siten ole ihme, että kansojen historia on yhtä sodan ja rauhan vaihtelua. Se on monelle kurimusta, josta ei näytä olevan poispääsyä. Kun jokainen muu on uhka, Karjalakaan ei voisi sen mukaan palauttaa, ellei siitä koituisi lisää valtaa. Tämä tarkoittaa sitä, että Suomen pitäisi saada erittäin paljon lisää sotilaallista voimaa tai Venäjän lisää sotilaallista valtaa Karjalan palautuksella. Mutta ei sellaista yhdistelmää, jossa korjataan vanhoja rikoksia ja saadaan lisää valtaa, ole mahdollista toteuttaa. Läntinen ja venäläinen kolonisaatio olivat tekijöitä, jotka erittäin tyypillisesti toteuttivat voimapolitiikkaa. Lännessä uhreiksi valittiin maailman kehityksestä jäljessä olevia maita, esimerkiksi Afrikasta. Näitä maita sen jälkeen orjuutettiin ja heidän rikkautensa ryöstettiin systemaattisesti. Oletko koskaan esimerkiksi Brysselissä mahdollisesti kulkiessasi ajatellut, kuinka paljon Belgia on ryöstänyt afrikkalaisilta ja miten Belgiassa on nyt elintaso korkealla? Keskeinen osa, eli peräti pääosa, belgialaisista rikkauksista on ryöstö- ja murhaperusteista. Perusta ei siten todellakaan ole ylpeilyn aihe. Venäjä ei ole jäänyt osattomaksi kolonisaatiosta. Sen kolonisaatio poikkesi länsimaista siten, että se kohdistui sekä ulkopuolisiin että omiin kansalaisiin. Omia kansalaisia tapettiin surutta yhteiskunnan vihollisina. Niin tapettiin myös vieraita kansoja. Neuvostokolonisaatio oli vahva vielä toisen maailmansodan jälkeenkin, kun länsi jo pääosin joutui luopumaan kolonisaatiostaan. Sana joutua on tarpeen, sillä kolonisaatiosta ei luovuttu etiikan vuoksi, vaan pakon vuoksi. Voimapolitiikka voidaan erittäin perustellusti kritisoida kansainvälisenä ja maan sisäisenä järjestelmänä. Sen suurin heikkous on, että voimapolitiikassa katsotaan vain suurvaltojen etua. Pienet ja aseellisesti heikot valtiot unohdetaan, tai niitä ei mitenkään unohdeta, itse asiassa niitä käytetään hyväksi. Uhriksi valitaan sellainen maa ja sellaiset kansalaiset, jotka eivät kykene puolustamaan itseään. Kyseessä on siten erittäin voimakkaasti väärä ja väkivaltainen vallankäyttö, mihin ihmiskunta ei millään lailla ole sitoutunut. Kuitenkin se tätä periaatetta noudattaa. Uhrilta otetaan sekin vähän, mikä hänelle on jäänyt jäljelle. Voimapolitiikka ei tässä suhteessa tunne armoa, eikä vallankäytön rajaa. Suoran ja epäsuoran väkivallan käytön esimerkkejä on niin sanotussa pankkikriisissä kuin kansanmurissa ja kaikessa siltä väliltä. Oletko koskaan lukenut kenestäkään diktaattorista tai voimapolitiikan harjoittajasta, joka voimansa hetkellä kärsisi puutetta tai olisi köyhä? Ei sellaista ole. Vain syrjäytetty voimapolitiikko, kuten Saddam Hussein, voi elää viimeiset hetkensä kurjuudessa. Uhrille on varattu köyhän, kärsivän ja usein aikaisin kuolevan rooli. Uhriksi valitaan aina heikko osapuoli. Hänen maksettavakseen langetetaan johtajien erehdykset, vallanhimo ja rahanhimo. Voimapolitiikan harjoittaja elää itse useimmiten yltäkylläisyydestä ja unohtaa hyvin pian köyhän kansan. Kansa sen sijaan maksaa aina. Se maksaa kokemallaan kylmällä, nälällä, sosiaalipalvelujen puutteella, terveyden menetyksellä, vapauden menetyksellä, jopa henkensä menettämisellä. Tästä on lukemattomia esimerkkejä. Voimapolitiikassa kyse on väkivallasta ja sen käytöstä.
vallan avulla vanhat rikokset halutaan unohtaa. Voimapolitiikan harjoittaja käyttää vahvaa kaksinaismoraalia. Hän suuttuu järjettömästi uhri jostakin teosta, esimerkiksi pienestä varkaudesta elämässä selviämiseksi. Mutta hän ei huomaa itse tekemänsä monin verran pahempia tekoja. Monet valtiot ovat nyt valmiit puhumaan hienoista eettisistä arvoista, kunhan vanhat rikokset unohdetaan ja huomio kiinnitetään vain tulevaisuuteen. Keskinäistä luottamusta pyritään sitten rakentamaan korjaamattoman väkivallan päälle. Olisi mielenkiintoista saada luotettava selvitys siitä, missä määrin fundamentaalinen islamismi tai niin sanottu kansainvälinen terrorismi perustuu juuri luottamuksen puutteelle ja korjaamattomalle vanhalle väkivallalle. Niiden välinen korrelaatio voi olla suuri. Venäjä on Vladimir Putinin aikana käyttäytynyt hyvin tyypillisen voimapolitiikkaa harjoittavan valtion tavoin. Se haluaa rakentaa uudelleen menetetyn neuvostosuuruuden etupiiripolitiikallaan, geopolitiikallaan ja uhollaan. Venäjän toimenpiteet Ukrainassa, Georgiassa ja Tšetšeniassa sekä uhittelut naapurimaitaan kohtaan ovat selkeitä voimapolitiikan tunnusmerkkejä. Mitä Venäjä kuvittelee lopulta saavansa tällä politiikalla ja nostattamalla väkisin lähes koko läntisen maailman toimijan vastaan? Kyse ei Venäjän osalta ole vain yritys sotilaallisesti saavuttaa jotain, vaan pitää oma kansa kurissa ja federaatio yhtenäisenä. Venäjää uhkaa Neuvostoliiton tavoin luhistuminen ja sitä Putin yrittää raivokkaasti estää. Miksi suomalaiset poliitikot eivät pääosin halua tai uskalla puhua pakkoluototun alueen palauttamisesta? Miksi valtiojohto haluaa pitää koko asian latenttina? Eikö tämmöinen ole täysin järjetöntä uhriksi joutuneen maan johtajien käyttäytymistä? Ei siinä järkeä olekaan. Kun omien kansalaisten ja oman maan lailliset oikeudet unohdetaan ja huomio kiinnitetään naapurimaan mielistelyyn. Mutta miksi näin on? Miksi Suomi toimii järjettömästi ja pelkurina, vaikka se viime sodassa osoitti poikkeuksellista urhollisuutta? Yksi syy on poliittisten päättäjien suomettuminen, joka nykyään on laajentunut finnofobiaksi. Suomalaispäättäjät kuvittelevat, että olemalla hyvä naapuri, myös Venäjä haluaa olla hyvä naapuri ja muuttuu yhteistyöhaluiseksi. Suomalaiset päättäjät sitten unohtavat, että Venäjää johtaa vakoja koulutuksen saanut henkilö, jonka tavoitteena ei ole dialogi eikä yhteistyö. Ei Putin tavoittele yhteistyötä kuin juhlapuheessaan ja poliittisessa retoriikassaan. Venäjä on voimapolitiikan, etupiiripolitiikan, imperialismin, FSB-valta-aseman ja korruption, joka on erityisesti parin viime vuosikymmenen aikana kasvanut myös voimakkaaksi kansallisomaisuuden systemaattiseksi ryöstämiseksi, perusteellisesti omaksunut maa, joka ei voi muuttua kuin luhistumisen kautta. Onkin odotettavissa, että Venäjällä verraten lähitulevaisuudessa syntyy momentum, jonka seurauksena federaatio luhistuu. Samalla luhistuu korruptoitunut FSB-valta. Annetaanko sen taas kerran nousta valtaan uusissa valtiossa? On venäläisten itsensä päätösvallassa. Sellainen drastinen virhe Venäjän federaatiossa vuonna 1991 tehtiin. Yhteistyöhön tarvitaan aina vähintään kaksi osapuolta ja niiden välillä dialogi. Osapuolten tavoitteiden tulee ainakin riittävän pitkälle yhtyä, muutoin yhteistyötä ei synny. Tätä näkökulmaa selvitetään enemmän win-win-palautukseen liittyvien artikkelien yhteydessä.
Onko maailmassa opittu vuosisatojen kuluessa mitään? Jo vuonna 1648 kirjoittaessaan pojalleen ruotsalainen valtiomies Axel Oxenstierna oli tässä suhteessa hyvin masentunut. Hän kysyi, että tiedätkö, poikani, miten vähällä älyllä tätä maailmaa johdetaan? Tätä maailmaa johdetaan edelleen voimapolitiikalla. Siksi Yhdysvallat, Euroopan unioni, Venäjä, Kiina, muut BRICS-maat ja India-Pacific-alueen maat haluavat saada valtaa. Useimmat niistä haluavat taloudellista valtaa, mikä usein on voimapolitiikan yksi muoto, useimmiten siistimpi ja hyväksyttävämpi. On syytä korostaa, ettei ihmiskunta millään lailla ole pakotettu tai sitoutunut hyväksymään voimapolitiikkaa. Sellainen toimii vain väkivallan ja valtapelien maailmassa. Vastuu muutoksesta on kansalaisilla. Siksi meidänkin kaikkien on tarpeen välittää yhteisestä tulevaisuudestamme ja toimia sen mukaisesti. Kant ei ole turhaan sanonut, vaarallisia eivät ole vain pahat ihmiset, vaan hyvät ihmiset, jotka antavat pahan tapahtua. Kiitos.